No niin, nyt on tallilla homma täällä. Pientä vastustustakin oli tässä nyt sitiikan hommassa. Niinhän tuo vähän meidän on pitikkäs heittäytyvä, mutta periaatteessa on kyllä tiiossa, mistä on kysymys. Todennäköisesti kysymys. Niin. Kun on pitkään se sun moottori, niin tässä tänä päivänä vähän enemmän sitä pyöritin, niin hävittää öljyn painetta, ilmeisesti imusiihtiä tukkeen, niin pitää sille tehdä jotakin tässä. Joo, eikö sulla ennenkin ole jossakin ollut sama on, juttu? On tehnyt saman jutun, niin se nyt. Missä autossa sulla on tehnyt? Itse asiassa reaktorissa on tehnyt saman jutun. Joo, siinä mielessä tuttu vika, jos on siinä, sinällä, siitä on kyse. On sinällä. Että pientä vastustusta. Se olisi sinällään nopeampi, jos se olisi sille, että öljypohjan saisi auki, mutta tästä nyt ei sitä saa auki, pitää muulla tavalla lähestyä asiaa. Mutta eiköhän se asia siitä selvinne. Selvinne. Vähän löysi sen niin lähtee etupuolelta tuo ala puskurihässäkin ja tuo putoo vaan alaspäin. Niin joo. Näin tullaan tilaa sillä, niin jakopen kautta lähestyä asiaa. Jakopään kautta. Joo. Mä rupean siivoamaan autoa, niin sitten, ja en nyt tässä sitä, ei ole tarkoitus sitten videojen korjausta sen kummemmin, kun tässä yleensä ei ollut vaan videoja. Pikkusen arvelin pestä tätä, kun täällä on se hiiri, niin kuin näkyy, niin hiiren paskaa on. Ja ansa on ollut yö yli, mutta aamulla ei ollut vielä ketään. Kissa on kyyvissä. Mä en jättä mikään täällä, mutta ei täällä nytkään hiirtä oo. Ei oo hiirimokoma menny. Voi voi. Ei oo männynä sinne. Täällä on viisas hiiri. Päältä käypi syömässä vaan tosta. Mitenkä se on onnistunut olemaan puttomatta? Arvopas tuota. Sillä on itse suojeluvaiste. Näköjään sillä on. Pii. Pii on jo hommissa mukana. Ei lähtenyt. Käypä pii ehtimässä se hiiri siltä autosta. Ei lähtenyt lenkille mukaan kuitenkaan. Aila on sen verran ärhäkkänä, että sinnehän ei lähetä. Tai siis kyllähän se varmaan halusi, että se lähtisi, mutta se ajeli sitä. Ja huomas. Huomas jo pii. Joo, pii on huomattu. Ja monen kertaan tänä päivänä. Aila tuolla portin takana rähisee. Vaan sieltä kautta pitää mennä. Niin, siellä on nämä pohjapalan ruuvit on tässä. Tässä niitä ei kovin monta on, niin tää irti tuota koko keulapalaa, niin moottori on ihan täysin esillä. Joo, se sille sitten. Moottori on pyörimäkuntoinen vielä tässä vaiheessa, ei se vaikuta siihen millään tavalla. Tässä kun ei tarvii jäähdinnestetä purkko pois. Niin, kun siinä on se. Joo. No pieniä takaiskuja sattuu. Joo. Se on kaava se sun moottori, niin senhän tietää. Näitä on joskus tulle. Kyllä. Sinällä ei tässä haettu, kun ei ole missään etempänä ajossa, mutta jos sitä vaan pyörittäisi, niin kyllähän tällä systeemillä moottorin rikki sais. Sais, varmaan sais. Öljyn paineita kauan kestä pyöriä. Ei todellakaan. Sitten ihan täysin ne hävinnyt vielä, mutta tekee semmoisen just semmoisella oireella, hetken aikaa on paine, että sitten kun pyörii, niin se aina se hävittää sen ilmeisen takaisin sen sakan sinne siitä. Hyvä, että huomasit. Kyllä se huomasit. Joo. Pii. Lintuja on tullut paljon. Aika viileä päivä tänään muuten loppujen lopuksi. Joo. Ihan just niinku eppäilinkin. No mitä siellä? Siellähän on tuommoisia kaiken maailman pikkejä, joka jauhautuu ihan
pitkään seisseen koneen piet on lähtenyt liikkeelle, ne on imusihissä. Joo. No ei se mitään. Nyt sinne päässä on kuitenkin huutelemaan. Mut sinnehän voi tulla lisää niitä. No se on nyt pyörinyt aika paljon silleen, minkä nyt öljynpaineita riitti, niin pystyy pyörittämään sen kyllä ihan pitkään kuumana vielä. Että joo. Jos se olisi tuota lohkosta huuhtanut enimmät poikki. Pitää vaan tuota öljypumpun imurejen kautta, niin huuhtoo vielä se sihti tuonne öljytilalle. Joo. Mutta just on ihan semmoinen oire, on niin tuttava, kun rupes tekemään, että mistä on kysymys. Herää kysymys, mistä on kysymys? Jos vaan saa tuon öljypohjakkiin huuhtoutumaan, mutta se piti tuli pois. Öljysiintiä kun en rupea irrottamaan, se tarkoittaa sitä, että silloin tuo moottori pitäisi purkkaa täysin palaseksi, koska se on sama juttu kuin hyvänen moottorissa, eli lohko pitää halkaista, että sinne pääsee sisään. Aha. Eli se on huuhottava toisella konstilla. Joo, millähän konstilla menisit huuhto? Paine ilmaa moottorin pesu aina. Joo. Liivottaa se pois. Miten se tulee takaisin? Mulle kyllä nyt nuo öljyt oli niin tummat, että aika paljon on hiioutunut ja lähtenyt pois tuolta, niin tuota moottorin sisältä nyt sitä karstaa. Se on hyvä, että se teki nyt, eikä tuo jossain tien päin. Mikä no on. Ettään perillä öljypaine. Niin, olisi hajonnut kone. Se on voinut ihan hyvin. Ja se, nyt yleensä tuo piki on semmoinen, niin nyt kun sitä on liuoteltu ja oltu, niin nyt kun sitä päässä ero, niin ei se ennen toista sitä ryllisi. Niinpä. Siitä hyvä. Onhan täällä meistarikin tullut. Säkin. Sekin vielä. Kahtomaan. Niin, takapiruks. Niin, takapiruna ollaan täällä. Niin. No, näet sekin Sitikan sieluelämä. Kyllä. Se on vähän semmoista pikkusen oikuttelevaa. No niin näkyy olevan. Välillä. Mutta se on tuolla ihan mikään vaan, jos 20 vuotta seessä on tullut joku auto ja viritettä. Niin. Sama voi tehdä ihan. Niin se voi tehdä. Tuohan ihan semmoinen ilmiselvä juttu. Ja saan nyt jotain kuinka siivottua tuo auto. Niin. Meillä on tukossa moottorin kannalta. Ai mitä ei laskisi? Niin kun tuossa yhdessä näistä ruuttilusta on puun kyllästysainetta. Ai jaa! Niin, että tulisi siihen kestopaineet, vähän pistä kaikki paineet, jos sillä on. Niin, voisi se olla. Kyllä tuota, löydökset nyt tukkee ihan sitä ajatusta, mikä mulla tässä oli jo alun perin, niin miten tässä on käynyt. Joo. Löydökset. Veikkaisin, että öljynpaineet on tässä, kunhan sopi tämän öljypohjan puolen vielä huuhot. Joo. Ja sitten pitää vielä vaihtua suodin ja öljyt, kunhan nyt sopi tämän kassan ja käytetty. Joo. Vielä kerran, eli että sitä häviin ne loput kikkurut pois. Niin vaihtuis se siihen jo yhden kerran öljyt? On tänään vaan jo yhden kerran öljyt tuossa. Ai ja sitten se oli noin mustina. Niin, kato, kun niissä oli tuota, kun sen liuotin se niin, asia. Niin joo. Niin, sen liuotitte jollain sitten. Niin. Pikkeen irrottavaa semmoista ihan moottorinpesuainetta ihan reilusti tulla joutua. Joo. Älä nyt liu autoa sitä paskaa vaan. Suhjuta. Tämä on pesuaine. Ai joo. Me just pyyhin pölytit. En viittinyt peestä ulko sisältäpäsi. Tai siis ei oikeastaan ole vettä tässä vaiheessa vielä helposti. Mitä sieltä tuli tuommoista likaa? Tässä on se sääli, jossa no sitten se siitä töryyt tuonne. Pitäisi saada puhtaaksi. Jaa. Just, että onko tämä mahdollista suohappua? Toisin, onko mahdollista? Tuosta vaan muolia on tällainen. No niin, ei sitä saa sillä tehty. Ei. Toivoton tapaus. Häh.
tuohon hommaan toivotan tapaus. Pitäis olla ihan puhas semmonen. Onhan sulla tuolla montakin säiliä. On yksi siinä ollut vettä pesuhommissa tuolla, mutta eikö tämä puhuisi? No muovinen. Tämä on kaiken puhas. Tämä muovinen. Tämä on puhas sisältä, mutta se on kyllästettä. Ai niin siinä on kyllästettä. Niin. Ja onnittele kyllästettä. Niin. Puu kyllästettä. Eikä ole kyllästettävä. Kyllästettävä juttu. Tuo on purkki, mihinkä sen voi kuolla. Teknoksen purkki. Kissan takia, kun se on joka paikassa. Mistä se tulee ulos? Tuonnehän se mannee tuonne öljytillalle. Entäs sitten? Eli rapustahan se vuottaa tuohon astiin. Niin tuolta alas tulee sitten niin. Niin. Mikä ihana tuoksu täällä on. Mikä täällä haisee näin hyvältä? Liimattiin. Liimattiin päin. Ei oo muuta tehtävä. Niin. Mikä se kun me tykkään tommosista tuoksusta? Tosin päänsärky tulee niinku maalihajustakin, mutta... Tästä vielä vähän tuosta. Mä tässä olisi erikoistyökalu. Erikoistyökalu. Säännöllistä tänne. Ei. Nyt on tää huu sitten jolla palkkarinta pallarilla tuo on niin kuiva tuo pesuvahti. Kuiva ainetta. Höyry nousee vieläkin tuolta. Mönniä on.
mönniä on olluna.